osallistukaa. Kaikki tulee keskusteluun mukaan. Suomessa elää 260 norppaa. Hyvä. Kiitos alustuksesta. Ja nyt lähtee vapaa keskustelu ja minä jaan taas puheenvuoron. Kyllä voi kerralla ostaa sitten kunnon verkon, että ei tarvitse sitten niitä montaa katiskaa. Katiskan hyötyjä. Vaikka se olisi mistä tehtyä, kuinka mennyt, mutta siltikin se verkko menee sotkuun ja solmuun. Mutta katiska ei mene sotkuun ja solmuun. Se on sellainen hökkeli ja jos kukaan ei astu sen päälle, niin kyllä se kestää. No jos kehitetään sellainen verkko, että se hyljeksii itse. Saako yleensä pohjavesistä noilla katiskoilla paljon jalokaloja, kuten kuhia ja lohia? Eikös normaalisti pyrkkähaukia ja näitä kalastaa kaislikossa ja voihan sitä mennä sen verran matalaan veteen, ettei tarvitse pohjamutia kalastaa. Jos te olette niiden norppien puolesta, niin miksi ette saman tien itse suunnittele jotain verkkoja, niin mihin norpat ei jää? Rekekatiskat ovat aika edullisia ja sitten niillä saa ihan tarpeeksi kalaa. Me pyytäisimme raha-apua hallitukselta, jotta voisimme ostaa norppaturvallisia katiskoita. Siis Suomen kalakaperit SKK pyytää raha-apua. No ainahan voi sitten käydä vaikka uistelemassa niitä isompia kaloja sieltä järvestä. No verkkoon menee yleensä paljon isompia kaloja kuin katiskaan. Katiskalla voi kalastaa myös talvella jopa helpommin kuin verkoilla, koska katiska ei tarvitse tehdä kuin yksi reikä sinne jäähän. Voisi itse tehdä ne omat katiskat. Tunnen kyllä ihmisiä, jotka tekee itse omat katiskansa ja ne on kyllä ihan näppäriä välineitä. Vielä, että sillä verkolla saa enemmän kalaa. Taas verkoilla ne norpat voi jäädä siihen kiinni. Ja jos ne ei pääse siitä irti, eli ne voi sitten kuolla siihen ja se haittaa niiden lisääntymistä ja kantaa muutenkin.